Tervetuloa uuden videon pariin. Se on Mäntylä Jussi täällä äänessä ja ennen kuin me mennään tämän videon aiheeseen, niin totta kai me otetaan vähän mun lempi pre-workouttia. Oli se sitten joku duunijuttu, treeni, YouTube-video, mikä tahansa, niin mulla on aina sama pre-workoutti. Ja tää on oikeastaan ensimmäinen lisäravinne, mitä tässä videossa käydään läpi ja se on ihan ehta musta kahvi. Joo, eli lisäravinteet on aina sellainen asia, mikä puhututtaa tosi paljon ja niistä on tosi paljon mielipiteitä vähän, että mitä sä käytät ja mitä kannattaa käyttää ja onko siitä oikeasti hyötyä ja miksi ja minkä takia ja näin. Niin mun niinku sellainen mielipide lisäravinteista ylipäätänsä on se, että ennen kuin käytetään lisäravinteita, niin mun mielestä sun niinku ruokavalion pitäisi olla ihan tip-top kunnossa. Eli lisäravinteet ei saa niinku korvata sun ruokavalio tai korvata sun ruokaa, vaan ne vaan niinku täydentää sitä. Et silloin kun treenataan kovaa, tehdään tiettyjä asioita, niin ne helpottaa tosi paljon sun elämää. Ne on aika nopeita, eli joku proteiinijuomakin tommonen, se tekee hetkessä ja se imeytyy nopeasti. Eli se helppous, nopeus siinä. Sitten tietenkin se, että ne on yleensä aika laadukkaita. Mutta missään nimessä ei kannata ajatella niin, että ne korvaa nyt ruoan. Eli ruoka on aina se numero yksi. Sun ruokavalio on aina numero yksi, ja se tulee aina olemaan tärkeämpi kuin yksikään lisäravinne. Mutta lisäravinteista on ehdottomasti hyötyä, ja niitä kannattaa mun mielestä käyttää, mutta ei vaan saa korvata sitä ruokavalioa. Lyhykäisyydessä nyt tollainen yleinen mielipide lisäravinteista. Mutta jos lähdetään tämän videoaiheeseen ja katsoa, että mitä lisäravinteita minä käytän ja miksi, niin käydään vähän läpi näitä tuotteita, mitä tästä löytyy. Eli mulla on Leaderin eri tuotteita nyt tässä, ja jos sä mietit, että mitä lisäravinteita sun kannattaisi käyttää, niin Leaderin sivuilla on tällainen urheiluravinneopas, minkä voi käydä täyttämässä, niin se sitten antaa sulle heti tiedot sieltä, että mitä lisäravinteita sun nimenomaan kannattaisi käyttää. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin käydään tässä läpi muutamia tuotteita. Otetaan kahvia huikka tähän väliin. Eli ensimmäisenä Leaderin Clear Iso Hydro Whey. Eli tällainen tuote kyseessä. Ja tämä tuote on siis hydrolisoitu heraproteiinia. Heraproteiinihan on kolme erilaista. Löytyy konsentraatti, isolaatti ja hydrolisoitu. Eli niitä on muutamia erilaisia. Se on yleensä, että mitä hienommin se on sitten pilkottu se proteiini. Eli kuinka puhdasta tavaraa se oikeasti on. Niin tää on todella puhdasta, hienoa. Tää jauhokin on semmoista todella silkkistä, mikä tässä on. Ja yhdessä skuupissa 24 grammaa proteiinia, todella vähän hiilareita, kun tää on heraproteiini. Ja sitten rasvaa 0,0, eli ei yhtään rasvaa. Jossain rotskuissa on rasvaa vähän, mutta tässä hydrolisoidussa niin ei yhtään rasvaa. Ja mä käytän tätä treenin jälkeen ja välipalana, niin mä käytän tätä yleensä, jos mulla ei ole mikään niin kova treeni, tai jos mä haluan pudottaa painoa, että mä haluan vähentää hiilihydraatteja, eli siirtyy enemmän semmoiseen ruokavalioon, että mulla on enemmän proteiinia, vähemmän hiilareita, vähemmän rasvaa, niin silloin tää on hyvä vaihtoehto, tää ihan hydrolisoitu heraproteiini, koska siinä ei ole hiilihydraatteja, ei rasvaa, se on käytännössä pelkkää laadukasta proteiiniä, niin treenin jälkeen niin mä tykkään ottaa, kun silloin lihakset tarvii proteiinia, niin silloin mä sen otan. Mutta toimii hyvin välipalana, smoothiessa, proteiiniletussa, missä tahansa haluaa käyttää. Toimii loistavasti. Seuraavana lisäravinteena, mitä mä käytän. En hirveästi käytä kyllä tätä. Tää on mulla vähän sille ehkä satunnaisemmassa käytössä. Mä oon ihan rehellinen tässä. Mä sanon suoraan, että mitä mä tykkään käyttää ja mitä en. Et heraproteiiniä käytän paljon, tätä taas sitten vähän vähemmän, mutta EAA plus BCA, tämmönen appelsiinin mandariinin makune, eli tämmönen tuote seuraavana. Ja täältä löytyy nytten iso liuta näitä aminohappoja, eli kaikki välttämättömät aminohapot, mitä keho ei pysty itse muodostamaan. Ja toimii siis hyvin ehkä kehorakentajien keskuudessa nimenomaan
niin kuin semmoisena treenin aikaisena. Ja kyllä mä itsekin sitä on jonkun verran käyttänyt, varsinkin dietillä, kun on ollut niin sanotusti on syönyt vähemmän, niin on halunnut tavallaan optimoida sit siinä treenissä sen, ettei mene tavallaan liian kovaa kataboliaa, että lihaksilla jatkuvasti niitä aminohappoja saatavilla. Niin dietillä mä oon tätä tykännyt käyttää silloin, kun mä oon ollut pienemmillä kaloreilla, mutta tää on hyvä. Hyvä tapa tavallaan niin kuin varmistaa se, että lihakset saa koko aika niitä elintärkeitä aminohappoja ja sitä kautta kehittyvät ja kasvavat. Mutta hyvä lisäravinne treenin aikana tai sitten ennen treeniä ehkä. Mutta voi sitä niin kuin ihan muutenkin ottaa, vaikka aamulla heti kun herää, jos ei syö aamupalaa, niin saa ainakin ne aminohapot sitten koneeseen. Eli tämä oli toinen. Sitten, mitä mulla tulee palautusjuomaan, eli glutamiini. Tässä on myös C-vitamiini ja biotiini, eli tämän näköinen purkki. Ja glutamiini on yksi tärkeimmistä aminohapoista, todella tärkeä, hyvä palautumiseen. Ja siinä on myös C-vitamiini mukana, mitä sun keho kuitenkin sit menettää sit treenissä, kun sä hikoilet paljon. Niin sen treenin jälkeen olisi hyvä sit saada C-vitamiinia koneeseen. Se tulee mulla aina tuohon palautusjuomaan sitten mukaan, toi glutamiini plus C. Että se on mulla myös niin kuin ihan... Tavallaan niin kuin päivittäisessä käytössä, että toi EAA ei ole missään päivittäisessä käytössä, mutta sitten taas toi glutamiini, niin se on ihan päivittäisessä, niin kuin, kun puhutaan silloin, kun mä treenaan. Kuitenkin lähes joka päivä tulee jotain treenattua. Sitten mulla oli täällä ehkä vähän niin kuin tällaista proteiinipuolta, sitten mennään ehkä vähän tänne niin kuin toiselle puolelle, näissä on sitten ehkä enemmän hiilaria, mutta käydään eka läpi ehkä nyt tää kaikista puhutuin lisäravinne tällä hetkellä ja eniten puhetta herättävä. Ja myöskin maailman tutkituin lisäravinne, eli kreatiini. Tällainen. Ja mä oon ehkä ollut aina vähän semmonen skeptinen kreatiiniin kohtaan, joskus siis aikoinaan. Ja se ehkä tuli mun isältä silloin aikana, kun hän haukkui mulle kreatiinin, että ei siltä mitään, että ei siitä ole mitään hyötyä. Mutta, että siitä on vaan haittaa. Mutta... Se on nyt maailman tutkitu lisäravinne kuitenkin, ja sit kuulee jatkuvasti niin kuin hyviä kokemuksia kaikilta niin kuin huippuvoimailijoilta, kehonrakentajilta. Ja sun tarvii olla voimailija tai kehonrakentaja, että vaikka sä pelaat jalkapalloa tai jääkiekkoa, niin sä voit käyttää kreatiiniä. Et kreatiini yksinkertaisesti ajaa vähän nestettä sinne lihakseen, eli jonkun verran saattaa paino nousta, kun aloittaa kreatiiniä käyttää. Mutta neste on yhtä kuin voimaa, ja neste on yhtä kuin painetta. Että jos sä saat sun lihaksen ajettua enemmän nestettä, enemmän painetta, niin sä saatat olla vähän vahvempi silloin, vähän paineisempi, vähän isomman näköinen ja näin poispäin. Kyllä se suorituskyky auttaa selkeästi, että näin on ainakin tutkittu. Totta kai se voisi olla sellainen lumen vaikutus, että sä ajattelet vaan näin, mutta jos nyt oikeasti mietitään sitä, että mitä asioita on tutkittu, niin tätä on tutkittu todella paljon, että tästä niitä hyötyjä ollaan saatu. Niin ehdottomasti suosittelen kreatiinia kaikille käytettäväksi. Ja sitten seuraavana vähän näitä ehkä enemmän hiilihydraattipuoleisia. Eli nämä on nyt siis kaikki sellaisia, mitä mä itse käytän. Eli nämä ei ole, niin kuin tämä silleen, on myös mainontaa, mutta on sellaisia, mitä mä itse käytän. Sitten seuraavana ihan puhdasta hiilihydraattia, eli nopeata hiilaria. Maltodekstriiniä. Eli ihan pelkkää hiilihydraattia. Maltoa minä itse käytän treenin aikana, mun niin, kuin niin sanotusti treenijuomassa. Mä en mun treenijuomassa, se on pelkkää hiilaria tällä hetkellä. Eli treenin aikana pelkkää hiilihydraattia. Et siinä mulla ei ole niin kuin mitään, ei ole aminohappoja tai mitään tommosia. Sitten niin kuin proteiinit ja tommoset, ne tulee treenin jälkeen. Ja sitten tietenkin ennen treeniä syön ja näin poispäin. Mutta treenin aikana käytän maltoa ja sitten käytän urheilujuomaa, eli superhydratea, tämän näköistä. Urnukkaa tulee sitten käytettyä. Eli tää on ihan siis puhdas urheilujuoma, missä on siis kaikki elektrolyytit, suolat, tässä on myös hiilihydraatteja tietenkin. Niin näet tätä yksi mitallinen ja sitten malto yksi mitallinen tulee. Täältä löytyy kaikki magnesiumit, kaliumit, C-vitamiinit. Eli tää on kans niinku aika kattava pakkaus sitten. Tämä. Niin se on mulla sitten ton malton kanssa yhdessä paketissa. Eli niitä käytän sitten treenin aikana nimenomaan. Et esimerkiksi jos mulla on vaikka kovempi jalkatreeni, niin silloin mä otan kovempi jalkatreeni tai kovempi selkäpäivä, maastavetopäivä, mistä tarvii oikeasti paukkuu. Siihen ei ole varaa, että treenin aikana loppuu energiat. Sitten varsinkin, jos syö vähän vähemmän, että on dietillä, niin tommoset asiat korostuu heti todella paljon. Että se on aika merkittävä asia, että sulla on energiaa siinä treenissä, koska
Jos sä teet eka vaikka kyykyn tosi kovaa ja sulla on vielä kaikki apuliikkeet siihen päälle, niin siitä treenin lopusta ei oikein tuu mitään, jos sulla on niinku energiat loppu. Niin sen takia se treenin aikana on hyvä ottaa hiilihydraattia. Ja siinä on aika kattava paketti, eli toi malto vähän niinku lisää sitä hiilihydraatin määrää. Siinä ei sinänsä ole mitään muuta, se on pelkkää hiilaria, mutta sitten tuota superhydreitti, niin siellä on kaikki elektrolyytit ja vitamiinit ja kaikki muut sitten. Otetaan tähän väliin huikka taas tätä huippu pre-workouttia, eli mustaa kahvia. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, Hydro Power Reco Milk Choco, eli ihan tämmöistä maitokaakaon makusta huippuhyvää palautusjuomaa. Eli tämän näköinen purnukka. Toivottavasti tämä tarkentaa. Siellä on nyt semmoinen asetus päällä, että se pitäisi tarkentaa. Mä en sitä tiedä, mutta toivottavasti. Eli tällainen. Ja yhdessä setissä, mikä on tätä siis 70 grammaa, tuossa heraproteiinissa, niin se oli se 30 grammaa, tätä 70 grammaa, niin 25 grammaa proteiinia, 38 pinnaa hiilareita, ja sitten on 0,5 grammaa rasvaa. Eli tästä löytyy just kaikki, no rasvaa todella vähän, mutta tämä on nimenomaan nyt palautusjuoma, eli keho saa proteiinia ja hiilaria, eli vähän sama idea, asia, kun vetäisit banaanin ja niin kuin heraproteiini, mikä on mulla niin kuin aikanaan ollut se niin kuin yleisin lisäravinne, mitä mä käytän. Niin, aika lailla sama idea, mutta tää on todella kattava, että täällä on niin kuin, muun muassa niin kuin C-vitamiinia ja tää on niin kuin sellainen aika kattava. Täältä löytyy myös leusiini ja tää on myös niin kuin hydrolysoitu tää proteiini. Ja löytyy myös B6-vitamiini tästä. Eli on kattava paketti, mistä saa todella paljon kaikkea. Eli kannattaa aina miettiä siinä lisäravinteessa, että sieltä varmasti löytyy ne tietyt asiat. Et just, että on vaikka vähän lisätty C-vitamiinia tuommoista, niin se on aika hyvä asia. Kun treenin jälkeen, kun sä hikoilet paljon, niin kroppa menettää todella paljon tärkeitä vitamiineja, hivenaineita ja mineraaleja. Niin olisi tärkeää tavallaan se treenin aikana ruokkia sitä kehoa ja sitten treenin jälkeen erityisesti. Niin sitten saa sen treenin menemään mahdollisimman hyvin ja sitten se palautumisen optimoituu. Mutta tossa oli niinku kaikki lisäravinteet, mitä mä oikeasti käytän. Eli nämä on mulla ihan päivittäisessä käytössä. Eli treenin jälkeen palautusjuoma, jos on kova treeni, niin sitten tämä Hydro Power Reco ja sitten heraproteiini silloin, kun ei ole ehkä niin kova treeni ja haluaa pudottaa painoa, eli vähentää hiilihydraatteja. Ja sitten treenin aikana superhydreittiä ja maltoa. Ja treenin jälkeen mä vedän ton kreatiini. Kreatiini voi vetää ihan milloin tahansa. Sillä ei ole mitään väliä. Se on ihan bro science, jos joku sanoo, että vain treeni ennen, niin sä voit kehittyä. Se on ihan sama. Kunhan sä vedät joka päivä 5 grammaa kreatiiniä, niin se riittää. Ei ole mitään väliä, onko ennen jälkeen. Sillä ei ole mitään merkitystä oikeasti. Se menee ihan hifistelyksi. Siinä oli lisäravinteet. Sitten mä valitsin tähän kaksi tosi tärkeää vitamiinia mun mielestä. Tää on ensimmäisenä D-vitamiini. Kotimainen Vidan D-vitamiini. Niin, tää on, no kaikki varmasti ymmärtää ja tietää, että nyt esimerkiksi kun oli koronat ja kaikki, että suositeltiin, että syökää D-vitamiinia, niin tää on nimenomaan sellainen niin kuin sun vastustuskyvyn ja niin kuin hyvinvoinnin ja kaiken niin kuin luuston, kaiken tavallaan sun kehon lihasten, niin kuin, tää on tärkeä lisäravinne ylivoimaisesti. Tämä on nimenomaan sillä, että sä pysyt terveenä, sä et tuu kipeäksi, sun vireystila. Että jos sä mietit nyt vaikka niinku kesällä ja talvella, että miksi ehkä kesällä on vähän pirteämpi olo ja miksi talvella ehkä vähän enemmän väsyttää, kun on pimeä. No kun kesällä sä saat auringosta sitä D-vitamiinia, talvella sä et saa sitä samalla tavalla, niin sit talvella sen takia se oma fiilis ja kaikki saattaa olla vähän maassa, niin D-vitamiini sen takia ehdottomasti, niin saat sitä parempaa fiilistä nimenomaan siitä, että jos aurinko ei paista, niin ottaa sitten purkista sen D-vitamiinin. Niin kesällä ei välttämättä niin tärkeä lisäravinne, voi sitä silloinkin tietenkin käyttää, mutta kesällä sä saat sitä auringosta sitten, mutta erinomainen nimenomaan oman vastustuskyvyn, eli niin kuin oikeasti koko terveyden kannalta. Ja sitten seuraava, magnesiumsitraatti, erittäin tärkeä lisäravinne, kun puhutaan palautumisesta, nestekierrosta, painonpudotuksesta. Niin kun yksi merkittävä lisäravinne, mikä tulee vaikuttaa aineenvaihduntaan, nimenomaan niin kun nesteaineenvaihduntaan. Dietillä erityisesti, kun haluaa pudottaa painoa, niin todella tärkeä. Ja sitten kun hermosto on tosi kovilla,
kun oot treenannut kovaa, niin miten sä saat sen hermoston niin kuin rauhoitettua ja palautumaan, niin magnesiumin avulla. Eli iltaisin mä yleensä tykkään itse ottaa se vähän niin kuin pikkasen rauhoittaa hermostoa ja tulee uni vähän paremmin. Niin sekin voi olla sellaista vähän hiusten halkomista, ei ole välttämättä väliä milloin sä otat, mutta tärkein, että otat joka päivä. Ja mä syön itse 700 milligrammaa päivässä magnesiumia, eli 2-350 grammaa kapseliin. Eli 700 milligrammaa menee mulla päivässä magnesiumiin. Mutta magnesiumi on tärkeä lisäravinne, että sitä mä suosittelen, että se on niin kuin erittäin merkittävä kehityksen, palautumisen ja kaiken koko kokonaisuuden kannalta. Niin siinä oli kaikki lisäravinteet, mitä mä käytän, kerrotaan vielä läpi. Eli hydrolysoitu heraproteiini, glutamiini plus C palautusjuomaan, sitten EAA, voi ottaa treenin aikana, erityisesti dietillä, kreatiini, nimenomaan palautumiseen ja siihen, että lihakset kasvaa, kehittyy paremmin, tulee voimaa, näin, tulee sitä nestettä sinne lihakseen, kreatiini treenin jälkeen, superhydreitti treenin aikana, urheilujuoma, treenin aikana malto ja sitten treenin jälkeen hydropower reko, eli toi palautusjuoma. Ja sitten mun niin kuin suosittelemat ykkösvitamiinit, niin D-vitamiini ja sitten magnesiumsitraatti. Siinä on kaikki lisäravinteet, mitä mä käytän. Eli nämä on mulla niin kuin tässä mun treenissä niin koko aika käytössä nämä kyseiset lisäravinteet. Ja jätä kommenttia, jos on tulee niin kuin jotain mieleen näistä lisäravinteista, jotain mitä niin kuin sä käytät. Mitä sä tykkäät käyttää, mitä lisäravinteita, mitkä sun mielestä on ne parhaat, mitkä on todennut niin kuin eniten toimivaksi, mitkä sun mielestä on hyviä. Ja just, että tuleeko käytettyä näitä samoja aika paljon. Nämähän on aika yleisiä, että mä tein sen urheiluravinneopastestin, niin mulhan tuli siis nämä kaikki, mitä tässä pöydällä on. Niin se piti aika hyvin kutinsa, kun mä kirjoitin siis sinne, että mitä mä treenaan monta kertaa viikossa, millaista treeniä, niin se heti sitten pystyy katsoa sitä, että okei, että tarvit näitä ja näitä ehkä eniten. Mut vielä kerran. Lisäravinteet ei korvaa ruokaa. Ruokavalio, ravinto tulee aina ykkösenä. Ja nämä tukee sitä, kun silloin kun urheillaan kovaa, niin me kulutetaan tosi paljon energiaa, me kulutetaan tosi paljon vitamiineja, hivenaineita, mineraaleja ja kaikkea me kulutetaan paljon. Niin meidän keho tarvii niitä enemmän kuin tavallisen ihmisen. Jos ihminen ei tee mitään liikuntaa, että se vaan istuu kaikki päivät, niin silloin ei välttämättä tarvii lisäravinteet samalla tavalla. Mutta silloin kun on kulutus kovaa, painetaan lujaa eteenpäin, niin ehdottomasti tarvitaan lisäravinteita. Niin. Tässä on ne, mitä meikäläinen käyttää. Eli tämmönen video tällä kertaa. Nyt on aika lopetella tää video. Iso kiitos, jos katsoit tänne asti. Todella paljon kiitoksia siitä. Muista tilata kanava, tykätä videosta, kommentoida, jos sun tuli jotain mieleen. Niin me nähdään taas sitten ensi kerralla. Se on morjes!